120 vuotta kesti Jumalan pitkämielisyys Nooan aikoina, kun Noa rakensi arkkia. Koko sen ajan Jumala odotti, että muut ihmiset menisivät itseensä ja kääntyisivät pois epäjumalan palveluksesta. Mutta niin ei käynyt. Apostoli Pietari kirjoittaa ensimmäisen kirjansa 3. luvussa jakeesta 18 eteenpäin näin. Sillä myös Kristus kärsi kerran kuoleman syntien tähden, vanhurskas vääräin puolesta, johdattaaksensa meidät Jumalan tykö. Hän, joka tosin kuoletettiin lihassa, mutta tehtiin eläväksi hengessä, jossa hän myös meni pois ja saarnasi vankeudessa oleville hengille, jotka muinoin eivät olleet kuuliaiset, kun Jumalan pitkämielisyys odotti Noan päivinä, silloin kun valmistettiin arkkia, jossa vain muutamat, se on 8 sielua, pelastuivat veden kautta. On mielenkiintoista, mihin Pietari vertaa tätä asiaa. Hän niin kuin on hetkeä aikaisemmin puhunut siitä, miten Kristuksen nimen tähden voi joutua semmoiseen tilanteeseen, jossa kärsii syyttä. Mutta se ei ole Pietarin varsinainen pointti tässä, vaan hän nimenomaan valitsee sellaisen viitteen Vanhasta testamentista, jossa hän seuraavaksi voisi lohduttaa niitä, jotka kärsii sellaista ahdistusta. Nimittäin hän valitsee Nooan päivät ja hän seuraavaksi puhuu kasteesta. Että ihan samalla lailla kun Jumala pelasti 8 henkeä arkissa, he oli veden päällä, kaikki heidän vihollisensa pyyhittiin pois maan päältä. Mutta he ei niin kuin itse millään tavalla osallistuneet siihen muuten, kuin vaan ottivat sen, mitä tapahtui vastaan. Jumala laittoi käytäntöön tuomion ja Jumala päätti pelastaa ne 8 ihmistä hyvin turvallisella tavalla. He siellä arkissa, heillä ei ole siellä mitään hätää. Niin kauan kuin he pysyvät siellä arkissa, mitä muuta tahansa siellä arkin ulkopuolella tapahtuukaan, niin sillä ei ole mitään väliä. He on täysin Jumalan turvassa. Pietari jatkaa, että tämän vertauskuvan mukaan vesi nyt teidätkin pelastaa. Siis meidän. Kasteena, joka ei ole lihansaastan poistamista, vaan hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta Jeesuksen Kristuksen ylösnousemuksen kautta. Tässä on monta asiaa. Siis kaste on jotakin, joka ei ole tekoja, että ihminen tekisi jotain pelastuaksensa. Se ei ole riitti. Se ei ole lihansaastan poislaittamista. Se ei ole siinä ulkonaisessa muodossa, vaan niin kuin yhtä vähän kuin Noalla ja niillä 7 muulla, jotka hänen kanssaan oli arkissa, oli tekemisestä sen kanssa, että he pelastuu vedenpaisumukselta, niin tavallaan yhtä vähän on kristitylläkään tekemistä sen kanssa, että miten kaikki se mikä ei sovi Jumalan valtakuntaan, niin kuinka se hävitetään kasteesta. Se vertauskohta on vedenpaisumus. Vesimassa, joka pyyhkii aivan kaiken pois mennessään. Siihen voi verrata mitä tahansa omaa tekoa, mitä voisi yrittää. Siis se on vesimassa, jota ei voi vastustaa, joka kertakaikkisesti
pyyhkii kaiken sen pois, kuolettaa sen, minkä pitää kuolla. Kun nimittäin kun Jumala odotti sen 120 vuotta Noan päivinä, niin olishan voinut teoriassa käydä samalla tavalla kuin Joonalla Niiniveessä, että kansa kääntyy Jumalan puoleen, menee itseensä ja huutaa Jumalaa avuksi. Että he huomaa, että he ei kulje oikeata tietä. Ja että ainoa apu, joka voi heitä auttaa, on Jumala itse. Mutta niin ei sitten käynyt Noan kohdalla. Ja siis se syy, minkä takia Pietari valitsee juuri tämän tekstin, on se, että hän mahdollisimman selväsanaisesti kertoo, kuinka väkevä ja voimallinen kaste itse asiassa on. Siinä meidät on kastettu Kristuksen kuolemaan. Se ei ole mikään vähäpätöinen juttu. Siinä meidät on puettu Kristuksen hyviin tekoihin ja Kristuksen elämään, lahjavanhurskauteen. Sitä voi väheksyä samalla tavalla niin kuin sen 120 vuoden aikana, Noan aikana, ihmiset Jumalan pitkämielisyyttä yleen katsoo. Mutta sillä on huono lopputulos, koska siinä käy sitten niin, että niin kuin niille muinoin ei-kuuliaisille oleville hengille Kristus astui helvettiin ja saarnasi. Se ei ollut mikään iloinen saarna. He olivat ihan taatusti täynnä kauhua. Mutta tämä teksti nimenomaan keskittyy siihen ensisijaisesti, mitä Jumala tekee. Tämän vertauskuvan mukaan vesi, siis kastevesi, nyt teidätkin pelastaa kasteena, joka ei ole lihan saastan poistamista. Se ei ole siis hyviä tekoja. Ei kelvata omilla töillä, ei parannella omaa elämää ensisijaisesti, että kelvattaisi Jumalalle. Toki niin käy, että sitten sen jälkeen kun armo on kirkastunut ja sen mukaan elää, niin elämä ulkoisesti ikään kuin väkisinkin muuttuu, ainakin joistakin se näkyy paremmin kuin toisista. Mutta kuitenkin. Se ei ole omista teoista, vaan hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta Jeesuksen Kristuksen ylösnousemuksen kautta. Hyvä omatunto ja kaste kuuluu ihan oleellisesti yhteen. Tämän vertauskuvan mukaan vesi nyt teidätkin pelastaa kasteena, joka ei ole lihansaastan poistamista, vaan hyvän omatunnon pyytämistä Jumalalta Jeesuksen Kristuksen ylösnousemuksen kautta. Hänen, joka on mennyt taivaaseen ja on Jumalan oikealla puolella, ja hänen alleen saavat enkelit ja vallat ja voimat alistetut.